Lätkäpeli on pelattu ja tässä kamerassa kuvassa seisoo Samukalle Varonen. Miltä Samppi tuntui pitkästä aikaa pukea lätkäkamat päälle ja lähteä pelaamaan ihan niin sanotusti kunnolla jääkiekkoa? Sanotaan näin, että en ole pitkäänkään tämmöistä niinku kipinää saanut, että oli kyllä älyttömän mukava. Niin, sullehan tää on vähän tutumpi laji kuin ehkä osalle. Oot pelannut kiekkoa nuorempana vielä ihan niinku seuratasollekin. Joo. Näin? 3 vuotta sitten lopetin itse asiassa. Taisinko me 3 vuotta pelata ja siihen C-junnujen, paljonko se D-junnujen vanhempaan asti pelasi. No nyt oot pesäpallossa täydenkö mukana ja tuossa talenttiryhmän mukana ollut 6 viikkoa tässä syksyllä. Viime kesänä tuli miesten superinkin debyytti jo tehtyä ja nyt sitten paikka tuli tuonne miesten superpesisjoukkueen harjoitusryhmään talven ajaksi. Minkälaisia ajatuksia tästä syksystä ja minkälaisia tuon talven suhteet, mitkä on fiilikset? No tietysti alkutalvi on mennyt tosi hyvin, on saanut mukavien kavereiden kanssa treenata ja treenassa on kyllä syynyt tosi hyvin. Ja totta kai pitää olla niinku, ainakin mielissään tästä superin paikasta, että mielellään ainakin jatkaa ja uusi haasteessa. Se kuulostaa oikein hyvältä. Miten ootko vielä yhtään kerennyt jutella ja tutustua näihin kokeneempiin kavereihin tuohon, että miten tuossa on nyt aika paljon uusia nuoria poikia, niin näyttää kuitenkin, että hyvä meininki tuolla, että ja kaikessa muussakin tekemisessä. Joo, on noita vanhempiakin pelureita tullut jututettu muutaman kerran. Ihan hyvin minulle, että ollaan tässä sopeutumassa ja hyvä yhteisökin meillä. No, treenipätkä on ollut ihan tiukka tähän asti. Onko missään vaiheessa ollut semmoinen olo, että nyt vedetään lujaa täällä, vai onko se ollut koko ajan vaan semmoista mukavaa sulle, että miten se sinusta tuntuu? Ainakin aikaisempiin vuosiin verrattuna niin ollaan vedetty tosi kovaa ja ihan hyvää näin, että on tyytyväinen tuohon treenaksen laatuihin. Kyllä. Tästä se homma sitten lähtee. Talven mittaan varmasti nähdään miestä myöskin tuolla pelikentillä eri joukkueiden paidassa lautasen äärellä, mutta nyt ei kun vaan suihkun kautta sitten kohti uusia haasteita. Kiitos. Jep.